on nyt loppumassa. Ja me ollaan täällä... me tehdään videota! Joo! Eli homma hoidossa. Me ollaan täällä Partioviikon lopetustapahtumassa Kohtaaminen 2015 ja me fiilistellään sitä, että ensi vuonna Partioviikko on roihuviikko. Ja me ollaan täällä haistelemassa tosiaan tunnelmia, että mitäs kaikkea täällä ja jos on. tänään on siistiä, niin oottakaa vaan ensi vuonna. Niinpä, ja tänä vuonnakin ollaan kuitenkin jo liekeissä. Eli mä oon liekeissä ja sä oot liekeissä. Kaikki on liekeissä. Tägää Insta, Facebook, Twitter. Ja tosiaan miksi me tehdään tämmönen video on se, että me aiotaan jatkossakin kertoa vähän meidän kuulumisista, meidän tekemisistä tämmöisessä videomuodossa. Ja tästä tää nyt lähtisi. Ja jos teillä on jotain kommentteja ja toiveita, niin kertokaa ne meille.